No niin, terve kaikille. Mä oon vähän kuullut juttua, okei, mä oon vaan kuullut, mutta kumminkin. Mä oon vähän kuullut juttua, okei, mä oon vaan kuullut, mutta kumminkin. Pitää esittää niissä vitun videoissa. Siis vittu, siveiden sipulia. Vlogaaminen ei oo mulle siveyden sipulia. Siis ihan oikeesti, vlogaaminen on vaan vittumista. Niin kuin pitää mennäkin. Ei vlogaaminen oo mitään vitun siveyden sipulia. Valitsee meidät vloggaajat. Ei me valita meidän Mä voin lyödä vittu vaikka siveyden sipulia. Mä voin niin lyödä siveyden sipulia, että miksi pitää lähteä esittämään jotain siveyden sipulia. Vittu kun oikein eikä se mene noin eikä se mene näin ja miksi pitäis esittää jotain kirjoille. Eihän tää ollut edes näin suuri. Yhtäkkiä tää on räjähtänyt. Ja nyt kun mä oon iso ja niinku... Ja jos kiroillaan, niin se on sitten sensuroitu se kiroilu. Se piip, piip. Niinku mitä roolimallia tässä pitäisi antaa, kun ei vlogaaminen oo mikään koulunopettaja ala-astelaisille. Niinku... valitsee meidät. Miksi meidän pitää lähteä esittää jotain siveyden sipulia, jos meillä tulee enemmän tilaajia? Se, että niinku mullakin on 35 000 siveyden sipulia, niin en kai mä vittu lähde esittämään jotain siveyden vittu punasipulia. Mä oon oma itteni, mä vedän piip siveyden sipulia. Mä kiroilen, piip syljeskelen. Mä oon ehkä sen takia mulla ei oo niin paljon niinku tilaajia, koska... Mä oon nimenomaan oma vitun itteni, enkä lähde vetää mitään siveyden sipulia. Tehkää vaikka joku iso tai laittakaa mulle YouTubessa tai Facebookissa että niinku miksi vittu pitää lähteä esittää jotain siveyden sipulia. Valitsee teidän. Te ymmärrätte ihan tasan tarkkaan mitä mä tarkoitan, mutta eiköhän täältä vitu alhaalta kiveksistä pian löydy paskaa. Minä oli harmaa kiveks, ei oo siveyden sipuli. Puhun täyttä sipulipaskaa. Seison sanojeni takana loppuun asti. Se on moro. Seison sanojeni takana. Seison sanojeni takana. Siveyden sipulia.